Oh, ja taas tilalappu. Tuolla on 4/9 jotain salaisuuksia. No niin, mä taas tilaa kala. Vähän lopuillaan. Kone täyttyy turha äkkiä. Jos päästä tää kenttä äkkiä läpi, niin päästäis vähän putsaamaan tätä koneen tilaa. Päästiin toi ärsyttävä liekkarikohtaus. Noin. Tää on hyvä suojauspaikka. Vaihdaks asetta? Vittu. Turhan lähellä tisiksää sitä. Mä nyt ampuu. Häh. Mä en näe ketä ääntä kun kuuluu. Kuuluu. Ah, siellä. Moikka. Kai panospulaa niinku yleensä. Se on edelleen tilaa vähän. Vittu, missä? Siinä. Eikö tää tallea sen tähän kohtaan? Tarvii kaikkea paskaa pelata uudelleen. Ei! Ottaa. Kyllä tää tästä menee. Tää tästä. Menee nyt hetki aikaa vielä. Saatiinko mennä liekkarityypit? Kai. Ah, vielä yksi. Hyvä. Se meni ihan hyvin. Yhtään tukkeen niistä liekkarikohdista. Tarpeeksi meni siinä venekohtauksessa niistä. Uskon, että niitä tulee enää uudelleen. Yllättävä viime kerralla. Pudittais vähän loppu, vaihtaa asetta pistooliin. Kuolee nyt. Oi hyvä. Ja meneekö tää yhtään paremmin, mutta... ollaan eteenpäin menossa. Kuka ampuu mistä? Ja siellä. Kiva pitkälle nää paukut yltä. Max, mihin sä katot? Tähän siellä on ovi. Se katolla joku. Missä? Aha, tohon mä kuolin viimeksi. Not this time. Tuo, missä te ammutte oikein? Mä siellä. Ei! Nyt on hommasin liian myöhään. Okei, mä teen ensi kerralla näitä hinti tuolla. Vielä kerran. One more time. No niin, katsotaan, mä sain oikein. Hyvä.
kuollutkaan. Nyt sä kuollut, hyvä. Vittu, missä? Kuka mua ampuu? Mä siellä. Hukkuu. Jaa. Sielläkin näkyy. Moikka. Ja vielä lisää tyyppejä. Siinä. Sitten nyt bullet timea tuohon. Tätä asetta. Ja kolme tyyppiä siitä. Sillä on vielä lisääkin niitä. Siellä. Pillereitä naamaan. Siinä. Siis vielä. Missä mä ammutan? Siinä. Penkillereitä. Vittu, hyppää! Kuka näitä helvetin polttopulla heitteli? Oh vittu! Raketin heitin tyyppi. Paa. Pau. Tuo muistin tätä. Suojassa tässä näin. Sehän näkyy joku liike. Vittu. Vittu, kuole! Jaa. Hyvä. Mainostilanne vähän kehno. Ja mihin tää peli on tallentanut viimeksi. Jäädä, mitä kaikkea paskaa yrittää uuden, jos mä kuolen nytte. En tiiä. Toivoisin, että en joudu, mutta ei tiiä aikaisemmin. Tää peli on ollut niin vittumainen mulle, että on joutunut vaikka kuinka pitkiä toimintakohtia uusiksi. No, ei ehkä, kun tulee välivideo. I had to hope the king was in his castle. Mä kyllä tän ketän ihan loppu suoralla varmaan. As I approached the spot, I could hear raised voices. Then I saw that Marcello had turned up with a suitcase full of money along with the other sister Giovanna. I understood a little, but things were not going well. Por favor, olkaa hyvä. I wasn't expecting quite so many armed goons, but there was no backing out now. I would just have to act harder than I felt. Put the guns down. Aha, näin noin väsissä. Tosi järkevä. Let the girls go. No one needs to die, asshole. En osaa kieltän. Okei. Aja. Kuoliks ne siihen sitten vai? Voi voi. Onpa draama.
Vamos, vamanos. Aktivite, aktivite. Miksi en ampunut päin esiin? En välittää. With all hell breaking loose around me, standing over another dead girl I had been trying to protect. Ai se noin se menee, kenttä vaihtu. Taas takautuma. Okei, okay, hyvä, pääsin eteenpäin, jee. Taas yks kenttä läpi. Hyvä. The insanity that comes with losing the life you had built. Michelle, I missed her with every part of my being. I hated the world for not killing me with her, and I hated myself for allowing this to happen. Ketältä osin, kohos mä enää hirveesti tiedä, mitä tapahtuu. But I knew I had to leave town. Excuse me? Max Payne? Somehow, I didn't think he was about to tell me I'd won the lottery. No ei varmaako. Vittu. Paskiaiset. Ja tässä nyt tusina gangstereita. Kysyvä onko Max Payne ja tulee luotikallo. Vittu ei tuho sitten mun hautaa. Vittu siitä ei päästä kuole. Pää, pää, pää. No hyvä. Vittu paskiasta. All of a sudden I didn't need that time by myself. Passos was down the hill and I had to catch up to him. Nish. Ai, tuo painkillereet noin hyvin. Vaihteeksi. Lisää gangstereita. Vittu. Tähän he piti pistoli pelkästä. Noin. Sitä nyt kasikenttää. Lutsikin, mutta se nyt jäi näköjään ottamatta. Missä sä ammut sen? Ja siellä. If anything happened to Passos, it would be my responsibility. Yeah. I knew I shouldn't have gone there, and that Passos might have been a place for my sentimentality. Sorry, you just had to say goodbye. You okay? Okay. Maybe once we get out of here, I get the feeling that we're the only guys DeMarco sent after. I got that feeling too. Huh? Waaah! Hitta ekalla. I'm okay. Ei seuraava. Vittu. Vittu. Ai tässäkin on tämmösi.